Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden Salpalinja-videon pariin. Tällä kertaa ollaan menossa Luolaan, mikä on alun perin kaivettu Salpalinjaa varten. Se on vähän erikoisempi luola siinä mielessä, että se on jäänyt kesken ja sen ympärille piti tulla muutakin kuin se luola. Mutta kerrotaan niistä myöhemmin. Mutta käydään nyt katsomassa, olisiko sinne muodostunut jäästä tippukivi eli tippujäämuodostelmia. Ja sehän on tuolla noin tuommoista pientä polkua pitkin tonne Ryteikköön lähtee reitti. Sitä en tiedä kuinka kaukana se on siellä, mutta ei pitäisi olla kovin kaukana. Eiköhän meikä lähde rämpiin ja sä pääset mukaan. No niin, vähän täällä on kumartelua matkan varrella. Ja ainakin tämmönen pieni silta täällä on heti jonkun oja yli ilmeisesti. Ja joku täällä on käynytkin lumien jälkeen, kun näkyy jalanjälkiä. Joo, tässä on näemmä ihan sen verran virtausta, että vaikka on ollut viime yönäkin 6-17 astetta pakkasta, niin tää on näemmä auki tää ojauoma. Ihan reilustikin auki. Mut joo, kohteesta lisää. Eli tosissaan toi on 2 sisäänkäynnillä oleva luola, mikä on tehty niin kuin miehistötilaksi. 80 hengelle ollut tarkoitus olla siellä tilaa. Ja nyt täällä ilmeisesti tullaan jo kohteeseen. Täällä näkyy ilmeisesti vessakin. Tänne on tehty jopa semmoista, vaikkei toi kyltti tossa tiereunassa kovin ihmeellinen ollut. Mut joo, tuon pitäisi olla lähes 7 metriä korkea, lähes 4 metriä leveä, ei kun just päinvastoin. Lähes 7 metriä leveä ja lähes 4 metriä korkea. Ja suuaukkokin pitäisi olla iso. No onhan se. Tämähän on aivan valtava muodostelma, mikä tässä on. Kunnon kaivanto. Joo, ja sitten tuolla pitäisi olla pystykuilu ylöspäin, minkä aukko on tuolla päällä jossain. Ja se, mistä mä tästä luin, niin siinä sanottiin, että sitä ei löydetty, kun se on aluskasvillisuuden peittämä. Mutta kun ensi kesänä mä tuun yhdelle toiselle kohteelle tänne lähelle, niin mä koitan löytää sitä myös. Että saa nähdä löydänkö minä, vaikka sitä silloin ei löytynyt. Mutta joo, tähän ympärille tosiaan piti tehdä aikanaan myös 2 konekivääripesäkettä ja 2 panssaritorjuntatykin pesäkettä. Mutta niitä ei keritty valmistaa ennen kuin tästä tuli tarpeeton tästä Salpalinjasta. Ja tääkin jäi tää itse tunneli vähän kesken. Jees, mutta ei mitään. Mennään kohta tonne sisälle, kunhan haetaan vähän valoa päälle. Mahtaakohan ton kasan sisässä olla kivenlohkareita vai mitä siellä on? No niitä luultavasti tuosta kulmasta päätellä, kyllä. Ja tuolla roikkuu todella isot jääpuikot tuo ylhäällä. Yksi on ihan suoraan luolan suuaukon eessä, että toivotaan, ettei tipu päähän. Wow. Toivottavasti mun uusi valo näyttää hyvin. Täällä on nimittäin jäätä paljon pohjalla, mutta onpa mahtavat jääpuikot. Tuo yksi ulottuu melkein maahan asti. Tuolla on itse asiassa lisääkin semmosia, mitkä ulottuu. Ja tuolla pitkin tuolta halkeamia ja sit valuu vesi sillä, että toi itse asiassa on kiinni tuolta maassa asti. Mahtavia jääpuikkoja. Oho, yhden valokuvan näin aikaisemmin täältä. Kuvan ottaja itse lähetti sen mulle, että tää on nimenomaan katsojavihje alun perin tämä kohde mulle. Niin hän lähetti valokuvan, minkä hän oli itse ottanut. Siinäkin on oikein iso, melkein voisi sanoa jääseinämän pätkä. Mut on kyllä tää katos on niinku satoja pieniä jääpuikkoja. On kyllä. Siinä on toinen, mikä melkein jatkuu maahan asti. Niin kuin puhuin niistä tippukivi, eli tippujäämuodostelmista, niin tossa on nyt ensimmäinen sellainen. Et siinä
on alkanut maahan muodostua vastakappaletta. Oho, tämähän on iso tää luola. Toivottavasti tää mun valo näyttää tarpeeksi pitkälle, että näette ton. Ja mä vaikka vien tän tohon johonkin, niin kuvaan hetken päästä sillä lailla kauempaa. Niin kuin näkyy, että tuolla on se toinen suuaukko vai onko se toi toinen? Tässä oli 2 muutakin aukkoa, mitkä on kivenlohkareilla täytetty. Tuossa yksi äsken näkyy ja sieltä selvästi näkyy läpi. Ja täällä on jotain rakennelmia jäljellä. Siinä on vähän sortunut sellainen. Onko tää sitten tehty ihmisiä varten myöhemmin, ettei kukaan noihin monttuihin astu. Mutta tämähän jatkuu vaikka kuinka paljon tänne. Tänne jatkuu lisää pidemmälle. No niin, jatketaan kuvaamista. Mä menin liian lujaa, mun seuralainen jäi tonne pimeyteen jumiin. Jaha, siinä on joku Mobil Oilin vanha öljy. Tommonen purkki. Kattokaa. Aivan mieletön. Tuolla on se kuilu. Varmasti mistä puhuin. Tää on aidattu tästä, ettei kukaan mene siihen alle. 8,5 metriä nousee tonne ylös ja sieltä vesi valuu nytkin. Ja tohon on valtavasti muodostunut jääpuikkoja. Kattokaa tänne aidan taakse. Nää on hauskan näköisiä nää. Nää on kuin hattivatteja noi jääpuikot. Tai voi ei puikot, vaan noi vastakappaleet. Noista korkeammat on ehkä semmosia 30 senttiä tällä hetkellä korkeita. Mennään sitten takaisinpäin. Noi on tossa vielä korkeampia, että tossa on jo semmoista 60 senttiä noi kaikkein korkeimmat. Ja katosta tippui just vesipisaroita takihihalle. Joka puolella täällä valuu vettä sillä, että se jäätyy. Nyt ei ole pakkasta tuossa luolan ulkopuolella kuin ehkä joku 6-7 astetta. En tiedä mikä on tää luolan lämpötila. Mutta sen verran on pakkasella kuitenkin, että toi kaikki vesi mikä tuolta halkeamista valuu, niin jäätyy tälläkin hetkellä. Täytyy kulkea varovasti, ettei vahingossa potki noita jäämuodostelmia rikki täällä. Siinäkin on todella valtavat jääpuikot pitki seinäreunaa. Ja täältä tulee taas tosi pitkiä alas. Siinä ihan alussa oli kaikkein suurimmat jääpuikot, näin mä. Kurkataan sitten. Tää on ilmeisesti nyt se toinen sisääntuloaukko tai toinen kulkuaukko. Joo, tää on selvästi isompi. Mut niin kuin sanoin, niin mä käyn tuossa päällä katsomassa vähän, että mitä täältä näkyy. Niin kuin sanoin aikaisemmin, tää jäi kesken tää itse luolankin louhiminen. Täällä voi olla jäistä, ei mennä pitemmälle. Joo, siellä ei ole muuta kuin mitä luinkin, että siinä on semmonen tavallaan yhdyskäytävä. Täällä piti olla toinenkin luola ja muuta, niin, mutta ei tosiaan keritty tekemään. Meikäläinen vähän aikaa ihmettelee ja kuvaan teille kohta vähän lisää. Nyt sain tohon valaisuavustajan menemään edellä, niin kuvataan tällä vähän, että jos näkyisi erinäköisesti tää luola. Tää on tosissaan aika iso, tää voisiko sanoa päätilaa, missä nyt ollaan. Ja tossa nyt valaisin avustajan vierellä on just kaikkein korkeimmat noin maasta nousevat jää. Mitä ne nyt on? Onko ne nyt sitten jäätippumuodostelmia vai mitä ne on? Pysähkö Maarit vähäksi aikaa? Tuolla näkyy suoraan edessä nyt se yksi aukko, missä on noin kivillä peitetty. Ja meneekö tonne niinku lisäluolaan, mistä ei vielä käytykään? Menee. Lähdetään sinne tutkii kohta, mutta kuvataan tonne vähän. Joo, no ei sinne paljon näy. Se on tosissaan peitetty Kivillä on sinne pientä aukkoa, kun sieltä kerta valoa tulee.
Mut mennään nyt kattoo. Tuollahan me ei vielä käyty. Tuolla on se aukko, mistä me tultiin. Mut täällä ei vielä käyty, niin nyt mennään sitten tänne. Jokainen koloha pitää tietysti tutkia. Aha, täällä on se, mistä luin se toinen, mikä tulee. Tommonen aukko, mikä on osittain peitetty. Se on tää. Mut on kyllä mahtavan näköisiä nämä jääpuikat. Mulle tästä kerrottiin ja sanottiin, että tää on hieno, mutta en mä nyt se olettanut olevan näin hieno. Tuolla jos kajastaa vähän valoa, niin se on nyt se jälkimmäinen suuaukko, tai se pienempi, missä tuli kävästyä. Ja nyt lähdetään taas kohti tota isompaa. Täytyy toivoa, että täällä nyt riitti mulla valoa, että ostin tämmösen uuden valoheittimän, mutta ei niin kauhean pitkälle näytä, kun tää on työvalo. Toi tosiaan tulee ihan, tai menee ylhäältä alaspäin. Tällä kohtaa tää on ehkä 2,5 metriä korkea tää luola. Ja tällaiselta näyttää, kun katsoo pääsisäänkäynnistä, jos niin voi nimetä, niin ulos. On kyllä komea. Ja pihalle ollaan päästy. Tässähän se on loistava paikka vetää loppuhöpinät, kun toi luolan suuaukko näkyy tuo selän takana. Ja tähän se ei tosiaan niin isolta näytä, mutta se on se 2,5-3 metriä sekä korkea että leveä toi suuaukkokin. Ja korkeallehan toi nousee tossa toi kallio yläpuolella. Mut hei, kiitos jos jaksoit katsoa videon tänne asti ja katohan kaikki muukin, mikä kanavalta löytyy. Ja mehän nähdään tietysti seuraavan videon parissa. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistähät tilaten. Ja myös kanavan jäsenyydet on nyt auki. Niitäkin saat tilata, jos haluaa. Se on moro!